Ja me tavattiin kuntosalilla ja sitten meillä tuli tauko siihen ja me etittiin tämmöistä harrastusta, mikä olisi säännöllinen ja sitten myöskin, että saataisiin liikunta säännölliseksi ja myös joku semmoinen harrastus, mikä olisi hauska. Ja tässä on tämä jalkapallo, mikä hämää mukavasti, että tämä ei edes tunnu liikunnalta ja täällä on tosi hyvä porukka. Oltiin siinä kuntosali pienryhmässä, niin sen jälkeen ei ole samanlaista fiilistä kuin tämän kuntofutiksen jälkeen. Että kyllä tämä niin jotenkin nollaa pään ja tästä tulee se psyykkinen ja fyysinen puoli molemmat. Että on tosi virkistynyt ja hyvä olo treenien jälkeen fyysisesti ja henkisesti. Juu, sama juttu, että henkinen puoli on myös tärkeä ja tosiaan täällä on niin tosi hyvä fiilis, ihan mieletön. Ja myöskin tämä on silleen hyvää urheilua, että tässä voi itse säädellä sen, kuinka raskasta se urheilu on, niin se on myös tärkeää, kun on kaiken ikäisiä mukana. Minkälainen ohjaaja toi Leena on? Muutamalla sanalla, jos kuvailette. Aivan ihana, kannustava, ammattitaitoinen, ei voisi olla parempi vetäjä. Ihan samaa mieltä, että hän on hyvin semmoinen tiukka, mutta lempeä ja tekee näistä harkoista niin kuin mielenkiintoiset. Vielä nyt, jos joku miettii, että aloittaisiko kuntofutiksen vai ei, niin minkälaiset kannustavat sanat heille sanoisitte? Tekisi mieli sanoa, että sopii keski-ikäisille, vähän ehkä ylipainoisille, ei suurta liikuntataustaa, tämä sopii kaikille. Siis ei muuta kuin mukavaa. Joo, ei tarvitse pelätä, että itsellä on myös epäily, että miten hän tässä pystyy olemaan mukana, mutta ihan mielettömän hauskaa kyllä. Et ihan sohvaperunatkin pääsee mukaan. Eli pärjää vaikka olisi vähän huonompikin kunto. Kyllä, tässä on esimerkki.